Teurastaja tässä terve. Tällä videolla olisi tarkoitus unboxaa Otso 3. No, eihän tämä mikään varsinainen unboxaus ole, koska ei ole edes laatikkoa mistä boksata, mutta tänä päivänä 7.3.2022 tuli myyntiin Seppo Pajun signature-kiekko Otso 3. Ja olin onnekas, kun satuin niitä saamaan. Ja katsotaanpa minkälaisia ne on. Tästä hain pojan huoneesta semmoisen Otso 3, mitä myytiin tuossa syksyllä jo tämmöisenä Prodigy X-outtina. Ja mulla itselläkin on näitä pari kappaletta mahtaa olla, mutta ne oli tuolla varastossa tai säilytyksessä, niin en lähtenyt niitä hakemaan. Ja tiesin, että kun tämä on pojalla heitossa, niin sen löydän tuolta nopeampaa. Ja otin tämän lähinnä niin vertailukiekoksi tuohon, että mitä eroa näissä voisi olla. Täällä lukee, että tämä on PA14, eli tämä on 400 muovia. Ja sen tiedän, että nämä uudet Otso 3, nämä on 500 muovia. Eli himpun verran laadukkaampaa muovia. Ja mulla on näitä tässä 3 kappaletta. 2 on itselle ja 1 on pojalle. Ja mulla olin sillä tavalla onnekas, että kun kävin tuolla paikallisessa Frisbee Golf myymälässä, niin siellä oli paikan päällä semmonen herra kuin Väinö Mäkelä. Ja ajattelin sitten, että poika varmaan tykkäisi, jos se saisi Otso 3 ja siinä olisi vielä Väinö Mäkelän nimmari. Niin pyysin sitten Väneltä siihen nimmariin ja Väne tietenkin siihen signerauksen laitto. Poika tästä ei vielä tiedä mitään, että se tämmöisen saapi. Minä kävin hänen huoneeseen laittamassa semmoisen kiekkoseinätelineen, joita saapi muun muassa Lefribalta. Ja ajattelin siihen seinätelineeseen laittaa tämän kiekon ja katsoa, että koska se poika sen siinä huomaa ja mitä se sanoo. Mutta tämmönen yllätys on pojalle tulossa. Vanha se pojan kiekko tuohon syrjään ja katsotaan näitä, mitä sitten itselle sain siinä hommattua. Näissä on tosi komeat tämmöiset värit ja svirlyt ja oikeastaan tosi hienot. Ihan sama mistä päin kattoo. Niin on todella hienot värit. Tykkään, että stamppi on tämmönen yksivärinen. Tässä on musta stamppi ja tässä täytyy olla tämmönen vähän kullanvärinen, pronssivärinen stamppi tai kuparivärinen. Ja tämmönen keltavärinen valikoitu itsellä siitä matkaa. Ja nämä on kaikin puolin vaikuttaa olevan laadukkaita kiekkoja, mitä vertaa näihin 400 muovilla kun oli tullut, niin niissä oli ilmeisesti jotain laatuongelmaa ja sen takia ne myytiinkin sitten Prodigy X-outtina. Tästä minä en ainakaan päälle päin heti huomaa mitään laatuongelmia. Täällä toki näkyy sivussa nämä muotijäljet vielä, mutta se ei ainakaan varmasti heittoa tai lentoa haittaa tältä kiekolta yhtään. Kiekon tämä tuntuma on tämmönen, no minä en ole mikään Prodigy-asiantuntija, mulla on hirveän vähän Prodigyä heitossa, että olisiko A4 ehkä olen heittänyt eniten. Mutta tämä muovi tuntuu verrattain hyvältä, tämä 500 muovi, ja näyttää tosi hyvältä. Ja on tämmönen, ei liian jäykkä, mutta ei liian pehmeä, ja tämä on ihan PA1 näköinen putteri kaiken kaikkiaan. Mie en oikein tiedä mitä tästä osaisin sanoa. Täällä lukee, että PA1 ja 5. No, melkeinpä näyttää 6, mutta minä ymmärrän, että jos näitä on tänne käsin merkattu, niin se saattaa käsiala olla aina vähän sitä mitä on. Tänne itse asiassa tähän toiseen kiekkoon täällä ei ole tussia ollenkaan. Todistan sen tätä kiekkoa pyörittämällä. Näissä Prodigyn kiekoissa on minun mielestä aina täällä pohjassa se, että mikä kiekko se on. Täältä löytyy tussit valmiina. Mutta nyt on teurasteella semmonen yksilö, missä ei ole mitään tusseja pohjassa. Tämä on varmaan jonkun sortin keräilyharvinaisuus sitten. Ja tätä toista kiekkoakin kun katsoo, niin täällä on sama juttu, että kyllä me täältä näen nämä muotin reunajäljet tästä. Että mistä se muotti on tavallaan ollut kiinni ja irrotettu. Mutta emme lähtisi tästä valittamaan, että tässä tämä mitenkään huonolaatuinen on missään nimessä. Täällä ei ole teräviä kulmia. Kaikki nämä, tässä nyt ei ole piidiä, mutta tämä siiven reuna niin ei missään nimessä ole terävä. Joissakin
Prodigyn erissä oli valitettavasti ollut semmoista terävyyttä täällä havaittavissa, mutta tämä on nyt sitten viimeistelty kyllä hyvin. Ja tässä keikossa sama juttu. Ei ole teräviä kohtia täällä. Että pitäisi olla nyt ihan priimalaatua tullut sitten myös Prodigyltä. Ja oikein nättejä kiekkoja, erittäin nättejä. Ja olen omasta mielestä niin onnekasta sain näitä. Se mitä tästä kiekosta olen jo vähän kuullutkin, että tämä on ehkä amatöörille tosi ystävällinen kiekko. Tämä ei ole niin ylivakkaa PA3 kuin mitä ehkä pro-heittäjät toivois. Eli voi olla, että sieltä pro-heittäjien päkistä tulee edelleenkin löytymään niitä vanhempia PA1 sen takia just, että tämä on sitten vähän alivakkaampi PA1. Mutta se on niin onnekas juttu ehkä justiinsa meille amatööriheittäjille ja junnuheittäjille, että tämä ei olekaan niin ylivakkaa. Että tämä on varmasti tosi hyvä heittoputteri. En ole näitä vielä heittänyt. Toki olen heittänyt tätä pojankin PA1 hallissa testannut. Ja siellä se oli ihan niin kuin kaikki muutkin heittoputterit. Toki tämä on semmoinen varma feidinen ja sillä ei vakkaa putteri. Tätä kestää kyllä heittää ihan lujasti. Ja voi laittaa vähän antsaakin, niin silti se niin sieltä palauttaa. Ainakin meikäläisen heitolla tämä ei mene niin loppuun asti antsassa, vaan kyllä se vähintäänkin niin oikaisee siellä lopussa sen. Mutta hei, joku on saattanut huomata, että teurastajalla on uusi lippalakki. Se on ihan totta. Se on ihan totta. Uusi lippalakki on. Ja tänne Oulun seudulle on nyt, taitaa olla maaliskuun puolessa välissä aloittaa uusi yritys. Ja sieltä teurastaja tulee ainakin tilaamaan itselle kesäksi pelipaitoja. Tiedän, että ja olen nähnytkin ensimmäisiä vedoksia näistä paidoista. Ne tulee todella mahtavat painatukset ja tulee tällainen monivärisenä, jota mä olen aina toivonut ja kaivannut, että saisin painatukset tällä teurastajan logoonkin kaikki nämä 3 väriä. Ja ainakin itselle tilaan sieltä pelipaitoja nyt aluksi. Ja sen mä tiedän, että kun mä oon jutellut sen uuden yrittäjän kanssa, niin siellä tulee olemaan laatu tosi hyvä, että se mennään laatu edellä sekä näissä painotuksissa että niissä tuotteissa, mitä sieltä saapi ostettua. Ja nyt ensimmäiset pelipajat mulla tulee olemaan kaikki ne pajat, mitä sieltä tilasin, niin ne on kaikki vähän erilaisia, että minä pystyn sitten niitä käyttämään ja niiden perusteella ehkä sitten valittamaan sen, että mikä niistä materiaaleista on niin miellyttävin ja paras just frisbee-golfissa. Niin sitten varmaan tulee tilattua niitä pelipaitoja lisääkin, koska ne oli niin mageita, että niitä täytyy saada. Ja paitojahan tarvii aina paljon, että jos on vaikka turnaus ja olet ulkopaikkakunnalla, niin sulla täytyy olla joka kisakiessille oma puhas paita. Lisäksi harjoituskierroksille paitaa. Sitten jos käy reeneissä, tarvii olla paitaa, on ne sitten punttisalia tai puttireeniä tai höntsäkierroksia, niin aina tarvii paitaa. Lippalakkeja siellä ymmärtääkseni tulee olemaan myös myynnissä. Ja se mikä oli hyvä juttu, niin kun minä laitoin sinne nämä teurastajan logot menemään ja muuta tämmöistä grafiikkaa, niin siellä osattiin niitä hyvin käyttää, niitä logoja, ja osattiin oikein miettiä valmiiksi, että mihin kohtaan paitaa kannattaa laittaa ne painotukset ja kaikki. Ja ne painotukset on semmoisia, että ne kestää pesua. Esimerkiksi paidoissa siellä on nyt testattu niitä, pesukone pyörii yötä päivää ja katsotaan, että miten hyvin ne kestää pesua. Ne kestää venytystä. Ne on siinä mielessä tosi hyviä painotuksia, että kestää ihan kunnolla venyttää, niin ei mitään. Painotus säilyy siinä samanlaatuisena kuin aikaisemminkin. Siinä vaiheessa, kun me saan niitä paitoja ensimmäisiä, niin tehdään siitä sitten omaa videota. Se, että mikä firma se on, niin sekin paljastuu sitten myöhemmin, kun se firma pääsee aloittamaan toimintansa. Ja varmasti kerron sitten, että mistä voi tilata näitä painotuotteita. Sanothanko niitä painotuotteiksi? Sovitaan, että ne on painotuotteita. On siellä sitten lippalakkia tai pelipaitoja tai mitä tahansa. Ja siellä tulee olemaan, minä tiedän, että siellä tulee olemaan myös yksi semmoinen päätuote. En sitä halua kertoa sen enempää, kun en ole siihen edes luppaa pyytänyt, että saanko kertoa, että mikä se päätuote on. Mutta minulle, että se tulee olemaan Suomessa ainakin hitti heti ensi kesänä ja toivon niin. Tai en toivo, kun minä tiedän, että se on tarpeellinen frisbeegolf-tuote ja kotimainen tuote ja ekologisesti tuotettu ja näin poispäin. Sitä ei ole missään Kambodsan hikipajoissa tehty ja niin poispäin, vaan se on kotimainen tuote. Teurastaja suosii aina suomalaista, jos vain mahdollista.
Keikoissa ei aina voi suosia suomalaista. Nämäkin keikot, näitä ei ole tehty Suomessa, vaan Amerikan Yhdysvalloissa. Mutta hyviä keikkoja nämäkin on silti. Suomessakin on paljon hyviä keikkovalmistajia, ei siinä mitään. Ja myös suomalaisia keikkoja teurastajalta löytyykin. Mutta nyt tuli tarpeeksi tässä varmaan jappastua jo Otso 3 parissa ja uuden Lippalakin parissa. Ei muuta kuin kiitos katsoa tämänkin videon ja mietin sulle hyviä heittoja. Se on moro.